IP-peite Kausalasta tarjoaa yrityksille peitteet, kuomukaaret, katteet, lastausovien tiivisteet ja verhot. IP-peite suunnittelee, valmistaa, korjaa ja huoltaa. IP:ltä ilmastointiputket, altaiden vuoraukset ja öljypuomit ja ennen kaikkea peitteet kaikkeen, mikä peittoa vaatii. 30 vuoden kokemuksella peittoamme kaiken. IP-peite Kausalassa on apusi, jos yrityksesi tarvitsee hydraulisesti kääntyvää kansipeitettä tai nostettavaa kuomua tai liukukylkeä. IP-peitteeltä myös yksityisille. ipepeite.fi